Moikka! Eli tänään mä esitän What's on my phone. Tai teen tän. Eli täällä on mun pelit, tässä on pienet hands ja fingers. Sitten tässä kohtaa mä näytän mun tämmöisen ravitaustakuvan. Sitten mennään tähän either. Tää on siis tää would you rather. Niin kun, no, näette nyt kuitenkin, mä nyt jaksa suomentaa niitä. Sitten tuossa oli painoa jaa. Sitten tää on kake. Eli siis tää on Soneran semmonen sovellus, vai Twitch, en mä muista kuitenkin, se oli Twitch. Se oli semmonen live-lähetys. Kun se oli se kake, joo. Ihan sama, nyt mennään, tässä on tämmönen hybrid stopwatch. Joo, en halunnut. Ja tässä on nyt tää Twitch, eli se stream-juttu. Sitten mä en muista, mitä tässä tapahtui. Tää on Sasa. Ja siis täällä otetaan nyt musiikkia, mitä sä et tiedä. Pieni hetki. Joo, nyt mä vielä mietin tässä, että mitäs mä esittelisin seuraavaksi nää jotkut vielä. Eli tässä on siis nää mun Googlen nää toiminnot. Täällä on seuraavaksi tässä Snapchat ja Instagram. Sitten on vielä video, jolla mä nyt tätäkin muokkaan. Sitten tulee joku musta kohta sitten. Tässä näkee tuon videon ja joo. Sitten seuraavaksi tulee se kake. Mä en tiedä, että mikä se yksi juttu oli. Mä en tiedä. Tai Soneran tämmöisen. Soneran tämmönen sovellus. Ja joo. Sitten tää on mun WhatsApp. Ja tulee tässä on siis tämmönen juttu WhatsAppissa. Mä tein näitä musical-ilyjä. Sitten tässä on tää rec screen recorder, jolla mä tein tääkin videon. Sitten tähän tulee mun kamera. Jee, siinä on minä. Terve. Menepä nyt pois sinne. Joo. Sitten tässä on mun sähköposti. Mä en vielä laittanut edes sitä. Minusta jopa nähdä sen. Eli tässä on kaikki YouTube. Ja joo. Sitten täällä on kaikki S-Voice ja laskin, mitä mä en kyllä tarvitse. Pelit mä esittelinkin jo. Ja silleen. Sitten tässä näyttää vähän tätä mun